mikä sun nimi on ja mistä sä tulet ja vähän ikää ja ammattia. Joo, eli mä oon Sinia, tuun Kouvolasta, niinku Kuusaan Koski. Okei. Okay. Kyllä. Joo. Ja on suurtalouskokki ammatilta ja harrastan koiran kanssa lenkkeillä. Okei. Okay. Eli miksi sä lähdit mukaan? Meitä kiinnostaa. No siis mä näin Juhan sivulla sen, että haetaan tähän. Muodonmuutosta. Niin, joo, siihen. Ja sitten päätin hakea ja nyt tässä mä nyt sit istun. Joo. Mut hei, tosi kiva, kun saatiin sut tänne ja ihanaa. Kivahan. No niin. Nyt pääset sitten ihan ammattilaisen käsittelyyn. Ja oliko se niin, että sulla ei ollut ennen ollut ripsien pidennystä? Ei ole ollut, että on ensimmäinen kerta. Okei, jännä. Ensimmäinen kerta. Uskallan. Mä oon hyvä juttu. Meillä olisi oli vain idea se, että mahdollisimman isot näyttävät pitkät tuuheet todella, että saadaan silmät sieltä syvyyksistä oikein niin kuin loistamaan. Ja koska Sini on todella pitkä nainen, 1,80 m, niin. Etkö ollutkin? Joo. Okei. Okay. Joo. Oho. No sit saa olla kyllä tosissaan niin kuin näyttävät. Semmoset ripset, että vastaan tulee pökertyy maahan. Ja... Joo, ja kun kyseessä on tumma tukka, niin tähän pitäisi laittaa aika tummaa ilmettä juuri sen joo, takia, että niin se... tummaa karvaa kun lähtee. Joo, että se tulisi esille paremmin. No niin, vaude vau. Mitäs me ollaan täällä? Vielä vähän punottaa joo. Tietenkin, kun ollaan just tehty. Liimahöyry. Liimahöyry. Kyllä on makeet. Avaa heti tuota katsetta. Joo, kato ylöspäin vielä. Oh, mä oon siltä ihan punaista. No, siis se on kyllä punaista. Siis tosi makea. Tukka kyllä on ihan sellaista. Miltä se näyttää? Siis makea. Paitsi silmiä punaa tosi. Niin, no se menee ohi. Se menee ohi kohta. Se on se liimahöyry vähän aikaa. Joo. Okay. Siis tuli kyllä silmät heti enemmän. Niin kuin se joo. Eiks ole? No niin, että nyt me ollaan täältä luukilla. Ja tämän meidän uuden tytön kanssa, Sinin kanssa. Ja tuolla näkyy kiinnitte luukin mainos, missä on Tiina Jylhä ja kuka se tässä itse onkaan. Tiina Jylhä. Ja nyt me mietitään sellaista, että me haluttais niinku, tälle Sinille niinku, huulet. Joo. Moikka Sini. Moi. Terve. Moi. Tervetuloa. Kiitos. Jos me kokeillaan sillä, kun sulle ei ole koskaan aiemmin laitettu, niin laitetaan sinne yksi filleri nyt. Niin sä näet vähän sen efektin ja muuta. Mä veikkaan, että sä haluut sitten lisää sinne. Että sehän ei mitään hirmu isoa muutosta se yksi tuo. Eli nyt laitetaan tämmönen puudutavoide sitten Sinin huulille. Eli nyt vähän putsataan sitten puudutavoidetta alta pois. Nyt saat tissin käteen. No niin. Saat sitä puristella. No niin, mä nostan ensin näitä reunoja vähän se. Eli nyt lähtee sitten. No niin, tuppas katsoa peilistä. Mä annan sulle hei varoa tällaisen, jos vielä vuotaa vielä. No. Eikö se olekin sun mitä kielet sanat? Vähän ylempänä? No, mutta jos voin olla vähän... Lisää. Niin, tonne ylähuuleen. Se kasvaa kyllä. Tosta on hyvä kato lähteä nyt, kun on toi eka kerta tehty, niin joo. Nälkä kasvaa syödessä. Meillä on nyt täällä Fiorellassa ja katsomassa meidän stylettavalle vähän vaatetusta. Joo. Kuvataan vähän millaiset vaan. Tää on lähtökohta. Hienoa, juuri näin. Noin. Ja mitäs me oltiin nyt ajateltu? Seksikästä, sportista. Vähän semmoista street-stylia. Joo. Me löydettiinkin tällainen ihana vauvan vaaleanpunainen. Niin on. Tää on oikeesti ihana. On jotain kimaltele. Mä en tiedä näkyykö se tässä mun kamerassa, kertaa. Mutta... Ihana. Haistele. Pitäisikö se olla joku... Se voi olla tumman puhuva. Joo. Nyt on tää. Me haetaan sellaista Rihanna-tyyliä, me saatiin just ajatus. Okay. Rihanna pukeutui tuolla uudessa MTV Awards-esityksessä niin täysin vauvan vaaleanpunaiseen. Mikä sun farkku koko on? Vaikka sekin on sellainen rokkimin, no, siis... se sopii. 3-6, 3-4. Tää on 3-4. Ja siis nämä valkoiset revityt oli niin kuin meidän suunnitelmana, mutta ne nyt menee vaihtoon. No niin, ollaanko siellä valmiita? No niin, tuppas.
Wow. Vau! Ihana barbieri. Just tällaista barbieri-Hanna-tyyli. Barbie suoraan Kouvolasta. Barbie. Sitten näytä sun Peppoa. Shekka puuri, pum, pum. Vau! Hyvä. Johan lähtee jyrisemään. Eli nyt on vaatteet sit valkattu. Joo, saatiin tosi makea asukokonaisuus. Taas jälleen kerran täältä Fiorellasta ja tätä. Jees. Kiitos sulle tosi paljon. Kiitos paljon. Ihanaa. Kiitos paljon. Moi. Eli nytten hän pääsee minun käsittelyyn. Eli mä rupean nyt leikkaamaan Sinin hiuksia. Ja me ajateltiin silleen, että tästä voisi ottaa aika ihan reippaan kädellä tuota pituutta pois. Että vähän tommoista niinku long bob meininkiä. Miltä susta kuulostaa? Ihan hyvä. Ei kun hihat heiluu. Mm. No niin, eli nyt me ollaan täällä meidän toisen meikkitaiteilijan luona, eli esittelemään itse asiassa, kuka sä oot. Ja... Eli mä oon Fuad, 26-vuotias meikkimaskeeraajana toimin pääkaupunkiseudulla. Ja tänään sitten tuli tämmönen pieni keissi, missä me tehdään hänelle muodonmuutosta. Ja sen mukaan toivottavasti tässä tulee semmoista upeata. Mä en malta odottaa. Mahdollisimman niinku vahva, kova meikki. Että niin kuin sä sanoit, kommentoit Sinin kasvoissa aiemmin, että on upea luusto, mikä on kiva meikata. Niin poskipäät ja leuka ja... Kaikki ne, mikä meillä on tehty, niin sulla on se luonnostaan. Niin. Niin, ja on tilaa niin kuin meikkaa niin kuin varsinkin siinä. Niin paljon meikkiä naamaa, kun lähtee. Wow. Näytätkö vähän sivuprofiilia meillä? Mikä on siinä? Vau. Wow. Ihanat hiukset tuli. Nyt kato vähän tänne päin, mä otan sille, vähän leukaa alas. Mielähän. Meikit on upeat, hiukset on upeat, vaatteet on upeat. Wow. Mitä mieltä sä oot? Mitä mieltä sä oot? Siis oon mä tyytyväinen. Oh, kiitos. Mm. Ihan. Kiitos Lola ja Juha ja Juni. Ole hyvä. Kiitos ihanasta päivästä. Mm. Aika huikea muutos. Vau. Hyvin isto housut. Toi on hyvä. Jehuu! Ja seuraavaksi baanalle.